No niin, pelin nimi on Wonders, Kiekon kaiku, ja te voitte aloittaa, mulla alkoi nyt tämä nauhoitus. Juu, Salamakin on siis valmiina näköjään. Pelin kuvaa ja Salama siis. Ensimmäistä erää pelattu 1-3-1, ja se on rangaistus. Kozlov Ami. Aivan Kozlov aloitus räkälle, ei. Se oli lähellä, mutta nyt pääsee sitten kaiku. Purkaako Kiekon Accent. Kyllä tässä peliä kulutetaan hyvin, Accent. Mutta nyt tulee purku. Sinne Wondersille päätyy asti Ami. Uutta hyökkäystä lähdetään hakemaan, mutta ei. Nev katkaisee tuon. Mutta Ami saa sen kuitenkin takaisin. Ja Wonders Kaijun alueella. Sträkä. Toisella puolella Kozlov tulossa ja Sträkää veto. Oi, sinne se uppoaa. Kyllä. Se on 1-0. Sträkä, Brendel, Ami. Siihen merkataan. Se on tosiaan 2 minuuttia ensimmäistä erää pelattu ja katsomossa kyllä on villiä meininkiä. Näköjään, onko sillä se noin 40 katsojaa edelleen? Ja oi, oliko se Brendelin veto tuossa? Meni päin maalivahti kuitenkin Batska. Batska tulee sieltä Nevbille. Nevbin syöttöyritys, mutta tuokin katkaistaan. Sträkää syöttää hyvin Brendelille. Nyt on Brendel. Ei ihan pääse kunnolla vetämään, mutta tulee veto kuitenkin päin maalivahti ja Sträkää. Kyllä se menee maaliin etukulmasta. Maalivahti oli tuossa vähän huonosti sijoittunut ja sinne se maalin liru. Sträkää ja syötteiksi siihen merkitään Brendel ja Kozlov. Pomppii kiekko Nevbin kautta Rapelle, Brendel. Syöttöyrityksiä. Tai syöttöyritykset on kyllä vähän katkenut nyt tässä, mutta oi, sinne pelattiin Rapen kautta. Rape syötti maalille ja Brendel ohjaa kiekon maaliin ja peli on 3-0. Nev, ja sieltä tullaan taas kiekon kaiku. Nyt on toisella puolella Kodin veto. Kyllä menee maaliin, kyllä. Kod, Nev, man. Siinä on peli 3-1. Peliä tai pyöritystä olla saatu minuuttiin aikaiseksi. Brendel, joko se nyt tulee, nytkö tulee maali, Sträkää vetää ja kyllä tulee, Sträkää tekee hattutempun. 44-22 on pelattu ja Nev, Batskän veto, ei. Wondersin maalivahti on torjunut ihan hyvin nyt noita vetoja. Lagin koiralle terkkuja kyllä nyt tästä. Lähtee, vaikka yleensä terkkuja lähetellä, mutta nyt Wondersis kesti sillä aikaa maalin, kun täällä terkkuja lähetellään. Accentin yritys, mutta se menee vähän nyt päin honkia. Januskin veto päin Amia. Januski. Ja uuttako vetoa yritetään. Kyllä Accent. Kova on nyt yritys kuitenkin Kaijulla hetkellisesti. Mutta veto tuntuu mennä vähän päin. Mutta nyt Januski vetää maskista. Tai maski siinä oli Wondersien maalivahdin edessä ja siitä oli helppo